Mä voisin tähän alkuun vähän lainata yhtä meidän aikamme kovimpia sanottajia, ja se menee näin. Että mitähän tuo, mulla alkaa huumori loppua. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Meikäläinenkin kohta melkein selättänyt tää flunssa, ja sä tuossa viime viikolla teit jakson blogimuotoisena, eli jos et ole sitä vielä lukassut, ehdottomasti kannattaa käydä se tekemässä, laitetaan linkkiä tonne jakson alle. Mutta mitä ihmettä markkinoilla nyt oikein tapahtuu? Me just äsken kun käytiin Safkalla, mä sanoin, että tällä hetkellä mä en oikein näe mitään semmoisia isompia niin kuin akuutteja mörköjä markkinoilla, että me ollaan Eurooppaan mahdollisesti saamassa rauha, Jenkeissä on yritysmyönteinen presidentti, kryptomyönteinen presidentti, jos niin kuin mun vinkkelistä katsoo asiaa. Maailmassa tavallaan on asiat menossa, ainakin tuntuu siltä, että oli menossa parempaan suuntaan, siis siinä mielessä, että meillä ei ole mitään pelättävää just per heti, mutta osakemarkkina on sitä mieltä, että nyt on jotain pelättävää, niin mitä silloin oikein tapahtuu? Ei tämä Trumpin toinen kausi ole lähtenyt ihan niin hyvin käyntiin kuin ehkä toivottiin, eikä myöskään niin hyvin kuin toi ensimmäinen kausi. Eli jos katsoo nyt Jenkkien pääindeksejä, SP500 laski sieltä ihan huipusta tuohon eiliseen pohjaan 9,5%. No sehän on itse asiassa vähemmän kuin mitä me laskettiin silloin elokuun korjausliikkeessä. Silloin tultiin vielä prossa enemmän, eli siinä mielessä tämä korjausliike ainakin tähän mennessä on vielä pienempi. Toki tämä peittää alleen ehkä sen, että osa näistä yhtiöistä on korjannut 20, 30, 40, jopa 50%. Eli sieltä nähdään näistä Traders Clubissakin mainittuja Teslaa, MicroStrategyä, ne on tullut molemmat yli 50% tuosta viimeisimmästä huipusta alaspäin. Eli valtavia liikkeitä, etenkin näissä momentum-osakkeissa, korkean P-osakkeissa, tämmöisissä hype-osakkeissa, ne on tullut tosi paljon rajummin alaspäin kuin indeksit kokonaisuutena. Toki sitten Nasdaq tämmöisenä vähän teknologiapainotteisempana on tullut myös enemmän kuin SP500, eli siellä se korjausliike on jo 14%. Ja tuntuu siltä, että tuo Magnificent Sevenkin on nykyään Shitty Seven, että tässä on kaikki tullut nuo isotkin nimet alas 10%. Tuossakin Google ja Amazon 20%. Ehkä yllätyksenä ei tullut kellekään, että Fartcoin on tullut se -92% nyt tuolta huipuista. Onko tämä niin kuin näille tämmöisille ikään kuin oikeille nimille ostopaikka vai miten sä näet tämän tilanteen? No ainakin historiallisesti nämä korjausliikkeet on ollut tosi hyviä ostopaikkoja. Et tässä on kaikki korjausliikkeet finanssikriisistä lähtien. Tämä on 30. korjausliike, joka on yli 5%. Ja nämä kestää keskimäärin tuommoisen 26 päivää. Tämä nykyinen on kestänyt 19 päivää. Välillä nähdään paljon pidempiäkin korjausliikkeitä. Meillä on pari tuommoista melkein 20% tiputusta tuolla välissä, eurokriisiä, Brexittiä silloin 2016. Toki toi ihan karhumarkkinakin, mikä me nähtiin tässä vuonna 2022, niin se tietysti on kaikista syvin näistä, kun korjattiin toi 27%. Mutta näitä korjausliikkeet tulee aina osakemarkkinoilla ja oltiin ehkä pikkasen niin kuin noustu liian paljon liian lyhyessä aikavälissä ja sen takia tämmöinen niin kuin oli lähes odotettavissakin, että se 10% korjausliike, mikä nyt ollaan saatu, niin semmoisiahan saadaan keskimäärin kerran vuodessa. Et niin kuin tuosta nähdään yhteenvetona, niin mediaanina näiden korjausliikkeiden syvyys on tuo 7,6%. Nyt ollaan tosiaan jo ylitetty se mediaani korjausliike. Ja nyt kysymys on se, että onko tässä nyt jotain niin kuin vielä isompaa tulossa vai onko tämä tämmöinen normaali korjausliike, mistä nyt ollaan pikkasen sitä keskiarvon tai mediaanin ylimenty kuitenkin. Et hyvin toi tuossa alkuun se, että tuntuu siltä, että ei tässä loppupeleissä pitäisi olla mitään niin kuin isompia mörköjä kuitenkaan. Et ennemmin tämä on tämmöistä lyhyen aikavälin epävarmuutta, mitä tässä on tällä hetkellä ilmassa ja ehkä sitä vaan, että osakemarkkina pääsi karkaamaan pikkasen yliarvostuksen puolelle ja sitä niin kuin hetkellistä yliarvostusta pitää kanssa sulatella tässä, että ennemminkin voisi sanoa näin, että jos miettii näiden jenkkiyrityksien tuloksen tekokykyä tänä vuonna ja ne on tulosennusteita ja niitä on viilattu nyt 2% alaspäin ja taitaa olla tällä hetkellä 9,5% tälle vuodelle 2025 se tuloskasvuennuste, eli niin kuin se on ihan terveen oloinen, mutta tässä on niin kuin pieniä riskejä niin kuin alettu näkemään markkinalla, mutta yleensähän aina kun näissä korjausliikkeissä ollaan, niin nähdään riskejä ja sen takia lasketaan, mutta sitten realisoituuko ne riskit, niin on se niin kuin eri asia. Tässä jos nostaa periaatteessa
näitä riskejä, mitä yksi tämmöinen sijoitusyhtiö näki tultaessa vuoteen 2025, eli tässä puhutaan niin kuin joulukuun arvioista siitä, että mitä ne riskit saattaa olla, niin nämä tariffit, jotka nyt on periaatteessa tapetilla, niin siellä nähtiin, että se tariffit on niin kuin tämmöinen 90% todennäköisyyden riski, eli se ei siinä mielessä ole mitään uutta. Ja en usko, että se markkina todellisuudessa on nyt näitä tariffeja pelästynyt, vaikka tuo onkin todella poukkoilevaa tuo Jenkkien politiikka tällä hetkellä, ja tariffeja asetetaan, vedetään pois, sanotaan, että kohta tulee lisää, muut maat jo ehtii vastaamaan, niin sanotaan, että me korotetaan vielä tästä tasosta niitä. Eli se on todella poukkoilevaa ja sen takia se voi sitä epävarmuutta jonkun verran lisätä, mutta itse asiassa nämä tariffit oli niin odotettuja, että sen ei pitäisi itsessään hirveästi ainakaan niin kuin pidemmän aikaa tätä markkinaa heilautella. Samoin se inflaatio on se toinen asia, mikä nyt on ollut tapetilla kanssa, ja itse en usko, että sekään on niin kuin se merkittävä tekijä, joka tätä osakemarkkinaa nyt laskisi. Et ehkä niin kuin näitä niin kuin merkittävimpiä tekijöitä voisi olla se, että nyt on alkanut heräämään pieni huoli siitä, että voiko jenkit luiskahtaakin tässä tämän epävarmuuden takia, minkä Trump tariffeilla ja muilla luo tonne taantuman puolelle ainakin vähäksi aikaa. Koska täällä nähtiin, että se taantuman todennäköisyys oli 0% vielä joulukuussa, niin nyt kun se on lähtenyt nousemaan, niin markkina ikään kuin sitä epävarmuutta diskontaa tällä hetkellä tuonne sisään. Mutta oma näkemys on se, että meillä ei tule olemaan isompia ongelmia välttämättä tariffienkaan suhteen, ei inflaation suhteen, eikä myöskään taantuman suhteen, vaikka hidastumista saatetaankin nähdä vähäksi aikaa. Eli kaiken tämän jälkeen sun näkemys on se, että tämäkin dippi on ostopaikka? Ainakin näillä nykytiedoilla kyllä. No sehän me tiedetään, että kaiken näköiset yllätykset aina heiluttaa osakemarkkinaa, mutta onko nämä taantumariskit nyt oikeasti kohonnut vai onko tämä vaan tämmöistä niin kuin median tai esimerkiksi sun blogi viime viikolla taisi olla otsikolla, että ajaako Trump USA:n taantumaan, niin onko tämä nyt otsikkotasolla vaan tämä huoli vai onko se ihan oikea huoli taustalla? Mä omassa blogissa viime viikolla sanoin, että en usko siihen taantumaan, mutta erinäköiset sijoituskommentaattorit ja yhtiöt on kyllä niin kuin viimeisen viikon aikana lähtenyt nostamaan niitä omia taantuma-riskimahdollisuuksia tuossa. Ja ehkä markkina pelästyi myös viikonlopun aikana sitä, kun Trumpilta haastattelussa kysyttiin, että voiko tässä niin kuin seurata taantuma lyhyellä aikavälillä. Ja hänen vastaus oli se, että se voi olla tämmöinen niin kuin lyhyt tämmöinen sopeutumisperiodi tähän uuteen politiikkaan, jossa täytyy tehdä tämmöisiä isoja muutoksia alkuun, ja ikään kuin Trump ei sanonut, että taantumaa ei tule, jota markkina ehkä mahdollisesti taas eilen pelästyi, kun nähtiin toi kaikista suurin näistä laskupäivistä. Eilinen laskupäivähän oli itse asiassa suurin laskupäivä sitten tuon karhumarkkinan 22, että noin prosenttiliikkeet oli aika hurjia. Nasdaq tuli sen 4% alaspäin ja tosiaan Magnificent 7 yhtiöt pääosin semmoista 5% alaspäin. Eli tuossa voi olla, että niin kun nämä Trumpin kommentit oli yksi syy, minkä takia markkina sitten niin kuin pelästyi ja laskettiin tuonne alle 200 liukuvan keskiarvo, niin mennään katsomaan tuonne graafeille, mitä ne näyttää. Ja aika rajultahan tämä SP500 tällä päiväkynttilöillä näyttää tällä hetkellä, että ollaan saatu isoja punaisia kynttilöitä, ollaan livahdettu jopa tuonne 200 liukuvan alle, mikä ehkä niin kuin loogisesti olisi voinut olla sinne hyväkin pomppupaikka ylöspäin markkinalla, ja sinnehän tulikin aika paljon tuommoisia niin kuin ostopaineista kertovia kynttilöitä, että siinä on pitkiä häntiä, ja niin, että ollaan aina suljettu kumminkin tuon 200 liukuvan päälle, mutta sitten yhtäkkiä tulikin tämä eilinen vähän rajumpi lasku, ja sitten ollaankin oikeasti painettu kunnolla tuonne alapuolelle, ja nyt ollaan sitten virallisesti jopa suljettu sen 200 liukuvan alle. Ollaan tultu kumminkin tuonne meidän niin kuin aikaisemmin piirtämän turvatason hujakoille suurin piirtein, kun se 5600 oli se, että jos ollaan sen päällä, niin ollaan longina, eli panostetaan sen nousun puolesta. Jos livahdetaan sen alapuolelle, niin sitten pitää tavallaan katsoa taas markkinaa vähän eri silmin ja ottaa ehkä jopa shorttibetsejä, eli panostaa sitten sen puolesta, että markkinalasku jatkuu. Niin näetkö, että tässä on nyt sitten se viimeinen tavallaan puolustusrivi vielä pystyssä, että ei ole kaadettu ihan kaikkia sotureita tuosta, että ostajat saa kumminkin tämän markkinan nousee tästä 5600 tasolta vai joudutaanko jatkaa matkaa vielä seuraava kerros alaspäin? Erittäin hyvä kysymys. Tämä on ollut tosi poikkeuksellinen tämä liike alaspäin. Eli me ei ole periaatteessa saatu semmoista niin kuin kunnon edes 2 päivän pomppua tässä. Ja se on tosi poikkeuksellista, kun saadaan näin iso 10% korjausliike. Et ei löydy sitä ostopainetta oikein. Et löytyy niin kuin päivän sisällä löytyy ostopaine-kynttilöitä, me saadaan usein tänne, mutta heti seuraavana päivänä käytännössä tai sitä seuraavana päivänä lähdetään uudestaan laskemaan. Eli ei varsinaisesti saada niin kuin kunnon korjaavaa liikettä ylöspäin.
Ja se on tosi harvinaista, että etenkin vielä tästä 200 liukuvalta, nousevalta semmoiselta, ei oikeastaan niin kuin minkäännäköistä pysyvämpää useamman päivän pomppua saatu. Että harvinainen tilanne oikeastaan. Että jos katsoo näitä kynttilöitä, niin tämä näytti siltä, että tämähän oli muodostumassa tämmöinen aika oppikirjamainen niin kuin 2 peräkkäistä ostopainekynttilää nousevalla 200 liukuvalla, mutta sitten loppuviikosta kuitenkin torstaina nähtiin, että tultiin sitten jo tänne näiden kynttilöiden alapuolelle ja perjantaina sitten tultiin jo selkeästi alapuolelle. Sinnekin taas muodostettiin ostopaineesta kertova kynttilä. Et jos katsoo niin kuin näitä 4 peräkkäistä kynttilää, niin meillä on 3 ostopaineesta kertovaa kynttilää. Ja käytännössä tämä viimeinenkin päättää tähän 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle. Tässäkin välissä tämä vielä näytti niin kuin, aika oppikirjamaiselta tämmöiseltä korjaavan liikkeen lähtöpaikalta, eli lähtisi korjaamaan ylöspäin tätä alaspäin suuntautunutta liikettä. Ja tänä varmasti näki moni muukin. Ja sitten tosiaankin tuli toi viikonloppu ja nämä Trumpin puheet ja ikään kuin markkina pelästy sitä ja samaan aikaan sitten rikotaan tämmöiset tärkeät tekniset tasot alaspäin, eli se 200, mikä on se kaikista tärkein näistä liukuvista arvoista, niin ei pidä, lähdetään valumaan ja siitä seurauksena saadaan sitten se kaikista suurin näistä laskupäivistä. Ja nyt päätetään sitten niin kuin selkeästi tuonne 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle jo, ja tullaan tänne niin kuin 5600. Ja se, minkä takia tämä meidän turvataso täällä 5600 on se, että nämä 200 liukuvaa on kuitenkin semmoinen ennemminkin alue, eikä pelkästään taso. Eli se ei haittaisi, me tultaisiin niin kuin jonkun verran alapuolelle, mutta tämä 5600 alkaa olemaan siellä niin kuin jo riskirajoilla siinä, että kuinka paljon alle tuosta 200 ollaan valuttu ja sen takia tässä niin kuin hälytyskellot alkaa kyllä soimaan, mutta taas niin kuin jos miettii tätä näin vahvaa liikettä, missä niitä pomppuja ei olla vielä saatu, niin tämä ei myöskään ole niin kuin ehkä tällä ensimmäisellä kerralla, kun tullaan tähän, niin se paras paikka lähtee shorttaamaan tätä markkinaa. Etenkään, kun myöskään niin kuin fundamenttipohjaisesti ei välttämättä voi sanoa, että se markkinaan kuuluisi merkittävästi laskea lisää, että ei ole mitään semmoisia valtavia riskejä tällä hetkellä tuolla. Mutta ehkä yhteenvetona tästä SP500 niin voi sanoa, että vaikka tänne muodostukin tämmöinen oppikirjamainen korjausliikkeestä tai pompusta kertova kuvio, niin se oppikirjamainenkaan liike ei tarkoita sitä, että se 100% toteutuu, ei joka kerta toteudu, vaan sekin kertoo siitä, että se on todennäköisempää, että siitä pompataan, mutta sitten mikä se prosenttiosuus onkaan, että 70% kerrasta pompattaisiin, mutta 30% kerrasta ei pompata. Ja tämä oli nyt se kerta, kun valahdettiin läpi. Mutta tosiaankin tämä on ollut niin syvä tämä korjausliike ja oikeastaan tämmöinen pelkästään yhteen suuntaan menevä, eli 9,5%, kun ollaan tultu näin lyhyessä ajassa tuolta huipuilta, niin edelleenkin itse niin kuin odotan, että se pomppu kyllä löytyy jostain kohtaa. Vaikka mentäisiin vielä niin kuin, vaikka seuraavan kuukauden aikana alemmaksi, niin markkina yleensä ja harvoin menee pelkästään yhteen suuntaan, niin sen takia se pomppu olisi aika looginen kyllä pikkuhiljaa näiltä tasoilta viimeistäänkin. Toki jos katsoo näitä muita indeksejä, niin nehän on ollut vielä heikompia, se liike on ollut vielä vahvempaa alaspäin. Eli Nasdaq tosiaankin sen 14% tuolta huipusta tuonne pohjiin. Ja tämäkin on raju tämä liike täällä, mutta hyvä huomata, että loppupeleissä toi viime syksynä nähty liike oli prosenteissa kuitenkin vieläkin rajumpi. Eli se oli 17% huipusta pohjiin. Eli tämäkään ei ole niin kuin mitenkään poikkeuksellinen, vaikka tuntuu, että tällä hetkellä markkinalla sentimentti on kääntynyt negatiivisemmaksi kuin missä oltiin esimerkiksi viime syksynä. Ja sitten jos katsotaan vielä Russell tuolta huipuista, jotka on muuten tehty eri aikaan kuin noissa muissa indekseissä tänne nykyiseen pohjaan, niin tämä on jo 19%. Eli vielä rajumpaa liikettä prosenteissa huipusta kuin Nasdaqissa, ja tämä ikään kuin jo niin kuin kolkuttelee täällä karhumarkkinan rajoilla sitten tämä Russell, joka justiinsa taisi olla 1 päivä, kun teki kaikki aikojen huiput tuolla suhteessa tuonne aikaisempaan vuonna 2021 tehtyä huippuun, ja sen jälkeen onkin sitten tullut taas myyntipainetta tänne, eli nämä pienyhtiöt, josta on niin kuin tulosennusteessa luvattu kovaa kasvua tuonne niin kuin vuoden 2025 toiselle vuosipuoliskolle, niin nyt ainakin toistaiseksi edelleenkin pysyy erittäin heikkona ja paljon heikompana kuin sitten nämä pääindeksit ja nämä suurimmat yhtiöt. No, tämä Russellin lasku on jo kyllä tosi raju, mutta sitten just toi Nasse ja Sepe, niin niissä kun se lasku ei varsinaisesti ole mitenkään sillain poikkeava millään tapaa, että se on tämmöinen niin kuin
nousumarkkinassa silloin tällöin nähtävä suhteellisen normaalikin lasku hetkellisesti, niin sentimentti kumminkin, kun on jotenkin niin kuranen tällä hetkellä, niin sehän totta kai voisi kans kieliä siitä, että nyt ollaan ainakin suhteellisen lähellä sitä jonkinnäköistä pomppupaikkaa. Joo, ehdottomasti. Eli jos katsoo vaikka VIXiä, niin nähdään, että täällä tultiin melkein tuonne 30, ja ne on ollut ehkä historiallisesti, jos mennään vaikka viikkograafeille katsomaan, niin semmoisia tasoja, että kun tässä vuosien varrella 30 kutitellaan, niin ne on usein aika lähellä ollut noita markkinapohjaa ainakin lyhyellä aikavälillä. Et siitä vaikka vuonna 2022, kun mentiin karhumarkkinaan, niin voidaan pidemmäksi aikaa jäädä tuonne 30 tasoille ja tehdä korkeampiakin huippuja. Mutta et jos kyseessä on lähinnäkin korjausliike, niin todennäköisemmin nämä 30 VIXit on hyviä ostopaikkoja silloin. Ja tässä jos tarkastellaan tämän tyyppistä indikaattoria, niin nämä ei välttämättä kerro sitä niin kuin päivän tarkkuudella, että milloin kannattaa ostaa, mutta ennemminkin kertoo sen niin kuin viikkojen tarkkuudella, että nyt on niin kuin hyvä aika lähteä taas kasvattamaan sitä osakepainoa, jos sattuu olemaan käteistä, tai ehkä siirtää jostain niin kuin turvallisemmasta osakkeesta tänne vähän riskisempiin osakkeisiin, jotka on myynyt kaikista eniten. Sen tyyppisiä liikkeitä kannattaa ehkä niin kuin siinä kohtaa tehdä, kun lähtee olettamaan, että ollaan ehkä lähellä niitä korjausliikkeen pohjia. Mun mielestä aika yksi hyvä ja mielenkiintoinen ETF tarkastella, niin on tämä ARKki, mitä me silloin seurattiin 22 karhumarkkinassa aika tarkasti. Eli mitä se teki, niin tässä hyvin näkee, että kuinka raju liike tälle niin kuin ETF-tasolla, joka on niin kuin erittäin laajasti hajautettu, ollaan nähty. Eli tuo on 30% tuo liike tuolta huipusta tuonne pohjaan. Et toki tuossa nähdään, että tuo liike on ollut vahva myös ylöspäin, mutta tämä kyllä kuvaa, että tämä on näin lyhyessä ajassa, että oikeastaan noin 3-4 viikossa tuolta huipuilta tullut näinkin rajusti alaspäin. No tämä ARKin graafihan muistuttaa vähän Tesla-graafia varmaan siitä syystä, että en tiedä onko Tesla enää isoin, mutta ainakin jossain vaiheessa oli isoin omistus tuolla ETF:ssä, niin mites tuo Tesla, sekin on ollut aika raju lasku nyt tuolta huipuista. No tämä on ollut kyllä ennennäkemättömän raju oikeastaan. Että tässä on niin kuin monta eri tapaa, miten Teslaakin voi tarkastella. Että toisaalta mehän ollaan vielä korkeammalla kuin missä me oltiin lokakuussa. Jos katsoo vuoden taaksepäin, niin me ollaan semmoinen 27% korkeammalla eiliseen closeen suhteutettuna kuin 12 kuukautta sitten. Eli siinä mielessä Teslahan on pärjännyt ihan hyvin. Ja kun SP500 on sen viimeisen 12 kuukauden aikana noussut sen 10%, niin tämä on melkein niin kuin triplat tämä Tesla siihen. Mutta sitten taas suhteessa siihen, että mitä tässä on viime kuukausien aikana tapahtunut, niin tämä on tosi raju. 2 viikkoa sitten sanoin, kun oltiin täällä 330, että ihmettelisin, jos tämä ei tule alle 300, mutta 2 viikkoa sitten en olisi voinut arvata, että 2 viikkoa sitten sen jälkeen ollaan melkein 200. Eli kyllä tämä on yllättänyt tämä laskun rajuus tässä ihan selkeästi. Että tätä voi ehkä ajatella niin, että jos tuossa saatiin tuo hyvä osavuosikatsaus tuossa lokakuun lopussa ja marraskuussa sitten tämän niin kuin vaalien jälkeen saatiin tämmöinen ihan niin kuin hillitön ralli ylöspäin. Mentiin päälle 100% ylöspäin hyvin lyhyessä ajassa. Usein kun nämä osakkeet, etenkin nämä isoimmat osakkeet liikkuu, niin ne liikkuu usein sen niin kuin tahdissa, kun analyytikot nostaa noita tuloskasvuennusteita, tulosennusteitaan. Ja Teslassa ei nähty sitä ollenkaan tässä näinkään rajussa liikkeessä, eli vuoden 2025 tai 2026 tulosennusteita ei oikeastaan liikkunut yhtään minnekään. Eli voisi sanoa, että se ei välttämättä ollut niin semmoinen tulosennusteperusteinen se liike. Ja nyt ollaan nähty, että ikään kuin se sentimentti, joka ehkä sitä ajoi sitä liikettä ylöspäin, niin on kääntynyt taas täysin päinvastaiseksi ihan osittain hyvistäkin syistä. Ja nyt tämä sentimentti on superhapan ja koko se positiivisen sentimenttiin perustunut liike ylöspäin on nyt syöty alaspäin. Ja tämä varmasti tulee olemaan tässä seuraavien kuukausien aikana semmoinen osake, joka tarjoaa sijoittajalle kautta treidaajalle paikkoja niin shorttina kuin longina tässä, että tämä liike on niin raju, että varmasti jossain vaiheessa saadaan vahvoja pomppuja, mutta voi olla, että tullaan vielä niin kuin alemmaksikin, että etenkin ensimmäinen kvartaali tulee olemaan todella heikko Teslalle ja sitten on Muskin kommentit ja tekeminen on sen verran kiistanalaista tällä hetkellä, että se voi kyllä sentimenttiä ja niin kuin ihan kysytäänkin vaikuttaa jonkun verran etenkin täällä Euroopan puolella. No miten nyt sitten korot on reagoinut tähän kaikkeen? Ainakin voisi olettaa, että sielläkin rintamalla on jotain tapahtunut.
Ja korot onkin mielenkiintoinen asia, koska nyt on niin kuin ehkä alettukaan spekuloimaan sitä, että jos niin kuin ensimmäisellä kaudella Trumpi halusi ehdottomasti, että osakemarkkinat nousee, niin tuntuu siltä, että ehkä tällä niin kuin ainakin toisen kauden alkuun Trumpi haluaa etenkin, että nämä korot laskee, koska nämä korot tällä hetkellä rasittaa sitä valtiontaloutta tosi paljon ja ne rasittaa loppupeleissä myös sitten niin kuin kuluttajaa, eli sitä kautta sen niin kuin tämmöisen pienen puhdistuksen aikaansaaminen tuolla niin kuin talouden puolella auttaisi sitä, että korot saataisiin alaspäin, jolloin ikään kuin se kasvualusta siellä olisi hieman terveempi. Ja korothan on tullut nyt aika vahvasti alaspäin, että jos tuossa niin kuin Trumpin valinnan jälkeen noustiin hyvin nopeasti tuolta niin kuin melkein 4% melkein kohti 5%, niin nyt ollaan koko toi liike myös korjattu alaspäin täällä korkojen puolella. Eli siinä mielessä toi niin kuin korkoliike alaspäin on käytännössä niin kuin koko talouden ja oikeastaan niin kuin osakemarkkinankin kannalta tervehdyttävä, vaikkakin nyt ollaan tultu samaan aikaan alaspäin. Nämä matalammat korot kyllä niin kuin tarjoaa osakemarkkinalle mahdollisuuden myös pompata ylöspäin. Että ei nämä korot näytä siltä, että nämä mitään taantumaa missään nimessä tällä hetkellä hinnoittelisi, eli tämä korkoliike ei ole semmoinen ja tämä korkotaso itsessään 2-vuotinen 4%, niin ei kerro siitä, että mitään isompaa taantumapelkoa ainakaan olisi vielä kerennyt leviämään tuonne markkinalle. Ja tässä niin kuin tuntuu siltä, että tarkoituksenmukaisestikin ennemminkin työnnetään näitä korkoja alaspäin ja sitä kautta niin kuin luodaan niin kuin paremmat kasvuedellytykset koko talouteen. Meitä ei ihan hirveästi nyt valuuttapareja katsella, mutta toi euro-USA-dollari-kurssi, niin se on aika isoja liikkeitä nähnyt kanssa tässä niin kuin viime viikkoina, niin mitä ihmettä täällä nyt on sitten tapahtunut? Joo, yleensä ei valuuttoja niin kurkita, mutta tällä kertaa on hyvä katsoa, koska tämä vaikuttaa jo tuonne salkkujen tuottoihinkin niin vahvasti. Eli käytännössä tuolta tämän vuoden pohjista tänne ihan tämän päivän huippuun euro on vahvistunut tuommoinen 7%, mikä toisin sanoen tarkoittaa sitä, että tuolta pohjilta on ollut jos on ollut kaikki käteinen vaikka dollareissa tai kaikki sijoitukset dollareissa, niin se liike, mikä noin markkina on korjannut alaspäin, niin siihen voi vielä lisätä sitten tuon 5-7%, mikä sieltä on tullut siinä aikana sitten takkiin pelkästään valuuttakurssien kautta. Eli eurosijoittajalle se on vielä niin kuin rajumpi ollut tuo jenkkien lasku tällä hetkellä, ja se varmasti niin kuin näkyy meidän molempien salkussa tällä hetkellä, jotka on hyvin niin kuin dollari- ja jenkki-osakepainotteisia. Et sinällänsä täällä on palattu vaan tuohon oikeastaan useamman vuoden kestäneeseen trading rangeen, mutta täällä viimeisten viikkojen liike vaan on ollut niin rajua, että se tosiaan tuntuu tuolla jo niin kuin salkkujen tuotoissakin. Ja ehkä tätä kautta päästään sitten tänne euromaailmaan, eli jos lähdetään liikenteeseen vaikka Saksasta, niin tämä on mielenkiintoista nähdä, että kuinka nämä indeksit on kehittynyt niin eri suuntiin tällä hetkellä, että jos viimeisten parin vuoden kehitys, niin kuin se, että jenkit on mennyt eri suuntaan kuin moni Euroopan indeksi tai Helsingin indeksi, niin on ollut poikkeuksellista, niin enpä on nähnyt tai muistan nähnyt tämmöistä kertaa, että kun jenkit laskee 10% tai jopa yli 10% riippuen indeksistä, niin eurooppalaiset indeksit pysyttelee käytännössä huippujen tuntumassa tai jopa tekee uusia kaikkia aikojen huippuja, niin kuin vielä viime viikolla loppuviikosta nähtiin täällä Saksassa. Eli tosi poikkeuksellista kehitystä kyllä tällä hetkellä niin indeksirintamalla. Ja jos tuo Saksan DAX on tuottanut melkein 15% vuoden alusta, niin Helsingissäkin on yli 10% tuotot jo vuoden alusta, eli tämäkin on todella vahvan näköinen tämä indeksi tällä hetkellä ihan niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta, ja niin kuin vihdoinkin voi sanoa, että ollaan niin kuin tämmöisessä kestävämmän näköisessä nousutrendissä, ja tuolla vasemmalla ei näy sitten noita aikaisempia huippuja ainakaan niin kuin lyhyellä aikavälillä. Toki ne kaikki aikojen huiput on tuolla vielä pidemmällä näkyvissä, että niitä ei Helsingissä olla vielä lähelläkään, mutta sinällänsä ei niin kuin, näytä siltä, että täällä olisi mitään niin kuin varsinaista teknistä vastusta tällä hetkellä. Ja täältä kääntyy aika mukavasti nousuun sekä tämä 20 että 50 tällä hetkellä. Ja teknisen analyysin näkökulmasta Eurooppa näyttää tällä hetkellä todella paljon vahvemmalta kuin jenkit. Ja varmaan näin voi todeta, että niin kauan kuin Ukraina tosiaan saadaan se rauha, niin varmaan nämä Euroopan indeksit vielä jatkaa nousemistaan vähän kohti sitä rauhaa ja jopa ehkä vähän sen rauhan jälkeenkin vielä. Että täällä todennäköisesti vielä on niin kuin rakettiöljyä raketissa, eli niin kuin, jos täältä löytyy hyviä korjausliikkeitä, niin myös Euroopan puolelta kannattaa niitä longipaikkoja etsiä.
Ukrainan rauha on nyt vielä ainakin toistaiseksi vähän sellainen työn alla ja jotenkin täältä niin kuin suomalaisittain tai miksei eurooppalaisittainkin, niin toi amerikkalaisten ulkopolitiikka ainakin näyttäytyy tosi erikoisena. Pystyykö se avaamaan millään tapaa sitä semmoista niin kuin amerikkalaista mielenmaisemaa, että mikä mahdollisesti saattaisi olla tämän kaiken meidän näkökulmasta erikoisen käytöksen takana? Mä yritän. Ja mä korostan sitä, että tämä ei ole mikään mun näkemys, mutta mä yritän niin kun asettua siihen amerikkalaisen suursijoittajan housuihin ja niin kun miettiä, että mikä se on se mielenmaisema, koska loppupeleissä tuolta Atlantin toiselta puolelta liikutetaan näitä globaalia osakemarkkinoita, etenkin niitä osakemarkkinoita, mihin me nyt keskitytään lähinnä täällä Traders Clubissa, eli tuo Jenkki-osakemarkkina, niin jotta me voidaan niin kun ymmärtää, mitä ne amerikkalaiset ajattelee, niin meidän täytyy ehkä ajatella eri tavalla kuin mitä me eurooppalaiset tällä hetkellä ajatellaan. Tai minkälaista se eurooppalainen uutisvirta tällä hetkellä on, tai kuinka me täällä puhutaan niistä asioista. Et jos mietitään sitä Amerikan tilannetta ja mitä amerikkalaiset tosissaan justiinsa käydyssä vaaleissa äänesti, niin ne äänesti muutoksen puolesta. Ja se muutos, mitä uusi presidentti on luvannut, on se, että kuluja karsitaan rajusti. Eli se valtion velka ja näiden alijäämien tasohan on kasvanut niin vallattoman suureksi Jenkeissäkin, että se on täysin kestämättömällä tasolla, joten näille asioille niin kuin on oikeastikin pakko tehdä jotain. Osittain se näkyy jo tuolla niin kuin bondimarkkinan puolella, ehkä viime vuonnakin, että ne korot ei lähtenyt laskemaan, kun velanhoitokustannukset raketoi siihen malliin, kun alijäämät on niin kestämättömällä tasolla, että näille asioille on myös niin kuin oikeastikin ihan niin kuin normaalin taloudenhoidon näkökulmasta pakko tehdä jotain. Ja tämä oli myös yksi Trumpin vaalilupauksista, että sille lähdetään tekemään jotain sille asialle. Että jos katsotaan amerikkalaisten kumulatiivista valtionvelkaa, niin toihan on niin kuin kestämättömän näköinen, että mitä sillä oli tapahtumassa, jolloin niin kuin on ihan luonnollistakin, jos ollaan edelleenkin siellä amerikkalaisen housuissa, sen Trumpin keskimääräisen äänestäjän housuissa, niin vaatia sitä, että nyt loppuu se rahan lähettäminen mitä erikoisempiin kohteisiin, mihin sitä on mennyt. Eli sitähän siellä tällä hetkellä niin kuin Jenkeissä tehdään, mutta siellä on myös näitä niin kuin isoja menoeriä, ja yksi niistä menoeristä on varmasti ollut Ukraina. Eli Jenkithän on tukenut melkein yhtä paljon kuin Euroopan kaikki maat yhteenlaskettuna. Eli se taisi olla vähän yli 100 miljardia se Jenkkien kokonaistukimäärä. Eli se on niin kuin valtava tuki, mikä siellä on ollut. Ja toinen asia, mitä Trump on nostanut, on justiinsa toi Naton budjetti. Eli Jenkithän on vastannut 70% Naton budjetista. Eli toikin on niin kuin periaatteessa ehkä semmoisia peruja, että jenkit on halunnut olla se jonkunlainen maailman poliisi ja päättää näistä asioista, mutta hekään ei niin kuin nykyalijäämillä pysty rahoittamaan niin kuin koko tätä Naton toimintaa samalla tavalla kuin sitä aikaisemmin on rahoitettu. Ja siihen osittain juontaa niin kuin nämä vaatimukset siitä, että Euroopan maatkin ottaa vahvemmin roolia siellä Naton budjetissa, mutta muutenkin sitä oman puolustuksensa ja Ukrainan rahoittamisesta. Eli nämä ei välttämättä kuitenkaan ihan kohtuuttomia nämä pyynnöt, kun katsoo niin kuin näitä lukuja ja miettii sitä, että miten vahvasti Amerikka on ollut siellä mukana rahoittamistöissä ja mitkä nämä tuoreimmat vaalilupaukset on ollut ja mitä asioita kohti mennään. Jos jatketaan tästä rahan käytöstä sitten niihin ulkopoliittisiin tavoitteisiin, niin kuuntelin viime viikolla mielenkiintoista podcastia, missä oli Jarno Limnell, kansanedustaja, sotatieteiden tohtori vieraana, ja hän puhui nimenomaan niin kuin tästä geopolitiikasta ja Jenkkien strategisista tavoitteista tällä niin kuin pidemmällä aikavälillä. Ja mun mielestä hyvin sanoi siinä, että tämä strateginen ajattelu nousee näiden päivittäisten tapahtumien yläpuolelle ja seuraa niitä suurempia linjoja. Ja tämä hänen niin kuin toteamus oli siinä, että kuitenkin se USAn ulkopolitiikan painopiste tässä koko Trumpin kaudella olisi Kiinassa. Ja tätähän ei sitten itse sanonut, mutta mä itse lähdin tästä niin kuin miettimään ja päättelemään sitä, että mitä se voi niin kuin tarkoittaa. Eli käytännössä niin kuin, jos se tärkein asia on Kiina ja se Kiinan uhka, niin onko sitten näin, että nähdään niin kuin strategisesti järkevänä tässä kohtaa lähteä lähentymään Venäjää, joka ikään kuin muodostaisi uhkan siinä, että ne
tiiviisti blokkiutuisi Kiinan kanssa, jolloin ikään kuin olisi Venäjä plus Kiina vastaan USA. Että jos saadaan niin kuin jonkunlaisia suhteita lämmitettyä Venäjän suuntaan, niin se on niin kuin tätä päävihollista, eli Kiinaa vastaan taistelussa sitten niin kuin se asia, mitä halutaan niin kuin tässä lähteä edistämään. Ja ehkä osittain yllätyinkin, koska eilisessä Hesarissa mielipidepalstalla tuolta maanpuolustuskorkeakoulusta kirjoitettiin tästä asiasta. Eli heillä, tai ainakin tällä kirjoittajalla, on nimenomaan se näkemys, mikä niin kuin mullekin tuli mieleen, että nimenomaan, vaikka tämä tuntuu meistä eurooppalaisista todella oudolta, että mitä tällä hetkellä tapahtuu, niin loppupeleissä se siihen niin kuin pidemmän aikavälin geopoliittiseen strategiaan voi kuitenkin jenkkien linjoihin osua paremmin tämä niin kuin tapahtuma kulku, mitä tällä hetkellä tässä todistetaan. Vaikka se meidän mielestä tuntuukin täysin väärältä lähteä nytten tuon sotaa käyvän Venäjän puolelle tässä tilanteessa. Eli taas jos ollaan siellä niin kuin amerikkalaisten housuissa ja niin kuin mietitään sitä Ukrainan tilannetta, Ukraina on varmaan taas maa, mitä niin kuin se keskimääräinen amerikkalainen ei osaa laittaa sinne kartalle, mutta ne tietää, että Kiina on se iso uhka ja Venäjä on se tuttu maa tuolta historiasta muutenkin, niin se Ukrainan tilanne ei välttämättä taas kosketa sitä keskimääräistä amerikkalaista niin paljon, että myös niin kuin he tämmöisen niin kuin strategisen valinnan tässä kohtaa allekirjoittaa ja ennemminkin vaan toivovat sitä, että saadaan se rauha sinne Ukrainaan ja se rahan kulutus sen Ukrainan suhteen päättymään. Eli tämä nyt oli tämmöinen arvio ja ehkä osittain toive siitä, että minkälainen mahdollisesti se Amerikan pidemmän aikavälin strategia Ukrainan suhteen on. Ja tämä kokonaisuus ehkä tämmöisenä arviona vaan siitä, ja toiveena siitä, että joku tämmöinen todellinen strategia siellä taustalla on, että mitä kohti ollaan menossa, koska tämä jotenkin niin kuin selittäisi sitä, että minkä takia Amerikka toimii tällä hetkellä niin kuin se toimii, vaikka se tuntuukin meistä eurooppalaisista ehkä väärältä. Ja toivottavasti niin kuin siinä vaiheessa, kun ja jos nopeasti saadaan Ukrainaan toi rauha, niin nämä niin kuin välit, ehkä hieman nyt niin kuin lyhyellä aikavälillä tulehtuneet välit Euroopan suuntaan, niin lähtee taas paranemaan. Ja hyvä muistaa, että Jenkeissä kuitenkin 4 vuoden päästä on taas uusi presidentti, eli tuskin näitä välejä kannattaa niin kuin lähteäkään tässä välissä pilaamaan, koska niin kuin Euroopalle varmasti on tärkeää, että tämä yhteys tuonne länteen toimii jatkossakin. Ja jos tuodaan tätä takaisin tähän niin kuin osakemarkkinan näkökulmaan, niin viime viikolla Hesarissa myös Evelyn Valtteri Ahti sanoi näin, että markkinoita ei kiinnosta, onko rauha epäoikeudenmukainen. Et siinä mielessä vähän valitettavastikin ja niin kuin kovasti sanottu, mutta toi varmaan se totuus, miten markkina sitä tilannetta niin kuin tulee hinnoittelemaan jatkossa, ja etenkin niin kuin amerikkalainen osakemarkkina. Eli se on ehkä semmoinen vaan niin kuin relief, että saadaan se rauha vihdoinkin syntymään ja ehkä sen tarkat ehdot ei kuitenkaan ole sitten niin tärkeitä, että miten se rauha syntyy. Ja ehkä osittain toi näkyy myös tuossa niin kuin Trumpin tekemisessä, että sillä ei ole niin väliä, että mitkä ne rauhan ehdot on, kunhan se rauha vaan saadaan solmittua, jotta päästään eteenpäin ja keskittymään niihin ehkä strategisesti heidän tai amerikkalaisten mieltämiin tavoitteisiin, jotka on vielä suurempia kuin tämä Itä-Euroopan tilanne tällä hetkellä. Ja kuten aikaisemminkin Trades Clubissa ollaan puhuttu ja katsottu niitä erilaisia geopoliittisia konflikteja, niin usein niiden vaikutus osakemarkkinoihin jää aika vähäiseksi. Ja ehkä niin kuin tämä Ukrainan konflikti ja tilanne ennemminkin vaan on niin lähellä meitä, että se osuu meihin ihan eri tavalla kuin on aikaisemmat geopoliittiset konfliktit, kun ollaan katsottu jonnekin muille mantereille tai tarpeeksi kauas täältä meistä Suomesta tai Euroopasta, niin ei ole ollut niin lähellä ja herättänyt semmoisia tunteita kuin tämä herättää. Mutta taas niin kuin, tässä on just hyvä miettiä sitä, että mitä se amerikkalainen ajattelee ja miten se kokee ton Ukrainan tilanteen ja miten merkityksellinen se Ukrainan tilanne on sille keskimääräiselle isolle hedge fund managerille tai isolle eläkevarojen managerille siellä Jenkeissä. Ja sitä kautta miettiä sitä, että mitkä se vaikutukset on sitten tuonne osakemarkkinakehitykseen. Ja tässä päästään takaisin siihen, että se amerikkalainen näkökulma on todennäköisesti hyvin erilainen kuin tuo eurooppalainen näkökulma tähän koko tilanteeseen.
No mutta miten nämä kaikki ajatukset sitten vaikuttaa sun markkinanäkemykseen, niin tänne slidelle on tullut jonkinnäköisiä muutoksia. Siellä on Kiinan talouden heikkous ja sitten tästä Trumpista kanssa just tämä, että kauppa-ulkopolitiikka vaikuttaa hieman sekavalta paikoittain, että sillä voi olla hidastava vaikutus sitten talouteen. Just näin. Eli lähtöoletus on se edelleenkin, että taantumaa ei tule, vaikka alkuun voidaan nähdä jonkunlaista hidastumista ja nimenomaan toi sekava politiikka niin vaikuttaa myös ehkä niin kuin Atlantin molemmin puolin tähän tilanteeseen ainakin lyhyellä aikavälillä. Jos katsoo mitä tuossa aikaisemmin luki, niin se luki nimenomaan tuosta Euroopan ja Kiinan heikkoudesta, niin Kiinan talous näyttää edelleenkin aika heikolta. Sieltä saatiin esimerkiksi inflaatiolukuja justiinsa, taas tulla viikonloppuna siellä itse asiassa, niin siellä ollaan deflaation puolella, eli inflaatio on miinusmerkkistä tällä hetkellä vuositasolla. Ja edelleenkään ei näytä siltä, että Kiina valtiona tarpeeksi tukee sitä taloutta, että se lähtisi nyt ainakaan lyhyellä aikavälillä hirveän vahvaan nousuun siellä. Eli se on niin kuin se heikko tekijä vielä. Euroopan heikkous on tosiaan poistettu tästä tällä hetkellä, koska Eurooppa niin kuin vaikuttaa tällä hetkellä ja ainakin näillä nykyoletuksilla, jotka olettaa sen, että rauha tulee tämän vuoden aikana Ukrainassa, niin Eurooppaan pitäisi olla aika vahva. Toki sitten se Trumpin politiikka voi säteillä myös Eurooppaan, mutta niin kuin lähtökohtainen oletus on se, että Eurooppa lähtee pikkuhiljaa elpymään kanssa tässä. Ja toi niin kuin Trump on ikään kuin vaan se potentiaalinen riski, mutta ei ehkä kuitenkaan todennäköinen valtava hidasta sille taloudelle. Ja todennäköisemmin kuitenkin ehkä lyhytaikainen kuin sitten pitkän aikavälin hidaste sinne. Eli kuitenkin niin kuin se lähtökohtainen oletus on se, että SP500-yhtiöiden tuloskasvu on kuitenkin vahvaa tämänkin vuoden aikana, minkä taas pitäisi tukea markkinoita kuitenkin sitten kun tämä korjausliike jossain vaiheessa on ohi. Ja 5600 edelleen se taso, että sitä tarkkaillaan nyt täällä Traders Clubissa viikoittain, ja jos siitä nyt valahdetaan alapuolelle, niin varmaan sitten vaihdetaan taas lasit toisenlaisia ja katsotaan markkinaa uudemman kerran. Joo, se on tosiaankin riski, että jos siitä lähdetään tosissaan valumaan alaspäin, niin se kyyti voi siinä vaiheessa olla vähän rumempaa. Et mä oon joskus tainnut sanoa niin, että kaikki paha, mikä osakemarkkinoilla tapahtuu, niin tapahtuu siellä 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Ja siellä ollaan tällä hetkellä nyt noissa kaikissa osakeindekseissä käytännössä Amerikan puolella. Eli kaikista väkivaltaisimmat, suurimmat ja salkkua tuhovimmat liikkeet tapahtuu siellä 200 alapuolella. Eli kannattaa niin kuin riskien hallinta näkökulmasta olla erittäin hereillä tällä hetkellä, että mitä siellä salkussa on ja pyrkii sitten niin kuin hallitsemaan sitä riskiä näiden liikkeiden mukaisesti. Ja ei ota ainakaan niin kuin liikaa sitä velkavipua siinä vaiheessa, jos saadaan tuommoinen niin kuin vesiputous sell-off tällä hetkellä, eli tuommoisia valtavia 4-5% päiväliikkeitä, mistä nyt ensimmäinen oli ehkä eilinen esimaku. Ja sitten salkkuosia, tämä oli ehkä se just, mitä mä silloin alkuun lainasinkin sitä yhtä sanottajaa, että mitä ihmettä nyt oikein tapahtuu, koska meidänkin salkut, ne on tullut aika lailla alas. Sulla on tämän vuoden tuotot sulannut aika lailla ja oot valahtanut SP500 alapuolelle jopa tältä vuodelta, ja rivit on kasvanut salkussa. Onko se nyt se tavallaan niin kuin virhe, mikä tässä on käynyt, että sijoitusaste on kasvanut salkussa, samaan aikaan markkinoilla on ollut hirveästi myyntipainetta, niin sitten salkku on tullut myös sen mukaisesti alaspäin? Joo, kyllä siis oma oletus on ollut se, että se korjausliikkeen pohja olisi saatu tuossa jo aikaisemmin. Ja siinä vaiheessa myös viime viikolla, kun muodostettiin niitä hyviä ostopainekynttilöitä sinne useampia kappaleita, niin lisäsin sijoitusastetta, ostin myös niin kuin tuommoista viputuotetta, mikä eilen sitten myös nollaantui sieltä salkusta, eli se meni stop-loss-tasolle. Ja niin kuin Bitcoin myöskin on ollut vahvassa liikkeessä alaspäin. Se tuli eilen sieltä perjantain closing-hinnoista sen 10% alaspäin, niin toi oli tosi rajun näköinen toi eilispäivä. Et käytännössä toi salkku sinnitteli aika hyvin tuossa ton niin kuin laskun mukana tekemättä valtavia liikkeitä huolimatta siitä, että siellä oli tosi tommosia niin kuin volatiileja lappuja paljon, niin on onnistunut väistämään joitain pahoja romahduksia tuolla noissa osakkeissa, mitä nytkin tuolta salkusta löytyy, mutta eilispäivä siitä osui isosti tuonne salkkuun. Salkku taisi tulla 9% alaspäin tuolta +3 tonne -7, no 10% taisi tulla eilen suurin piirtein alaspäin. Eli eilinen sattui pikkusen, mutta itse asiassa eilenkin vielä lisäsin osakepainoa ja katsotaan nyt, jos se alkaisi pikkuhiljaa se pohja sieltä löytymään. Ja nyt onneksi
oli hyviä tuottoja tuossa alkuvuodesta, koska muutenhan tuo salkkukuva näyttäisi taas aika pahalta, jos ei olisi lähdetty tuolta yli 10% valumaan alaspäin. Että toi pidemmän aikavälin kuvaajahan ei näytä nyt niin pahalta kuitenkaan, että käytännössä se viime syksyn iso droppi, mikä sieltä tuli, se oli just saatu kurottua umpeen tonne, kunnes nyt tämä niinku viimeisten viikkojen liike tuolla salkussa on taas tuonut noita tuottoja alaspäin, mutta ei toi taas niinku tuolla pidemmällä aikavälillä näytä kuitenkaan mitenkään pahalta, etenkin jos nyt onnistuu löytämään sen pohjan suurin piirtein näiltä tasoilta, koska sitten toi volatiilit osakkeet, mitä salkusta löytyy, ja nyt ollaan pikkasen kuitenkin tuolla velkavivun puolella jo, niin sen pitäisi taas nostaa salkkuun nopeasti, jos markkina lähtee nousuun. Ihmetellään sitä ensi viikolla, että mitä kävi. Mutta jos 10% on tullut toi mun salkku alaspäin, niin on tainnut käydä sunkin salkussa sitten viime tarkastelun jälkeen. Joo, volatiliteetista puheen ollen, niin siellä on hyvinkin volatiililappu, Strategy, entinen MicroStrategy, ja no se nyt kun on ainut omistus tällä hetkellä salkussa käteisen lisäksi, mutta suurin osa kumminkin kiinni tuossa osakkeessa, niin salkkukuva näyttää myös sen mukaiselta, että siinä kun indeksi on pikkuhiljaa valunut alaspäin, no ei nyt pikkuhiljaa, mutta on valunut alaspäin, niin tämä mun kaveri täällä salkussa, niin se on tullut ihan siis kertoimella alaspäin. Et niin kauan kun ollaan laskumarkkinassa, niin mä en usko, että mun salkku ainakaan ihan hirveästi paremmin performoi, mutta ehkä tuossa oli semmoinen itsellä huomio, että Bitcoin on ollut suhteellisen vahva kumminkin nyt viime aikoina siihen nähden, että vaikka se ei ole ollut vahva, sekin on laskenut, mutta se on siihen nähden ollut vahva, että se ei ole tullut ihan niin rytinällä alaspäin verrattuna osakemarkkinaan. Et normaalisti se on aina niin, että jos osakemarkkina on tullut alas, niin Bitcoin tulee kertoimella alas, mutta tällä hetkellä se ei vaikuta ihan siltä, joten siinä mielessä niin mä uskon, että sit siinä vaiheessa, kun osakemarkkinakin kääntyy nousuun, Bitcoin todennäköisesti jatkaa vahvana, jolloin sitten myös strategian pitäisi jatkaa vahvana. Joo, sama huomio. Eli käytännössä se Bitcoinin lasku tapahtui silloin helmikuun puolella jo. Silloin tultiin tuohon 80 000 suurin piirtein. Ja käytännössä tämä niin kuin tosi vahva lasku, mitä osakemarkkinoilla on sen jälkeen nähty, niin ei ole kuitenkaan laskenut Bitcoinia sitä enempää. Et toki niin kuin sieltä huipuista ollaan se noin 30% tultu alaspäin, mutta tämä viimeisten viikkojen tai viimeisen parin viikon lasku tuolla osakemarkkinoilla ei ole enää vienyt Bitcoinia alaspäin, mikä on aika mielenkiintoista, koska niin kuin normaalisti tämmöisessä näin rajussa osakemarkkinaliikkeessä Bitcoinikin olisi tullut aika rajusti vielä alaspäin. Niin mielenkiintoista seurata, mitä nyt tapahtuu, etenkin jos se markkina löytää sen pohjan jostain näiltä tasoilta, että mikä se on se Bitcoinin reaktio sitten siihen. Pari viikkoa sitten, kun tehtiin jaksoa tällainen videolle, niin taisin siellä jakson lopussa sanoakin, että eiköhän tulla taas seuraavalla viikolla katsoa, että miten mun salkku on laskenut ja sulla on noussut, niin nyt onkin kiva nähdä, että sullakin on laskenut, niin voidaan yhdessä sitten surkutella meidän salkkujen kehityksiä, mutta jätetään nämä taas muhimaan viikoksi ja me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Tuomas tässä editointipöydältä terve. Toi Tuomas tuossa videolla, niin se vähän valehteli, eli me ei nähdä ensi viikolla normaalin tapaan, mutta me nähdään kyllä, mutta vasta torstaina. Katsotaan, jos tämä jätkä saisi nyt loppuspiikin kunnialla maaliin. Muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, kaikki muutkin uudet somekanavat seurantaa ja me nähdään seuraavalla viikolla ihan normaali tapa. Moro. Hyviä tradeja ja muista riskienhallinta. Se ihan nappiin mennyt, mutta ensi viikolla nähdään. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.